Oulun United kohtuu ennes. Kaikessa matkua täällä on vielä useammin. Viikon rekkoa kohtaa jatkuu ennes laadun selvin, kun on nämä tuomaan niin tietikäinen. Minä teessä tuolla vuosti. Minä teks, Iida Nurmos. Minä Jurto, Iida Ruuskanen. Minä Sexton, Sinisen Toivonen. Minä Sihto, Anna Oumala. Minä Valta, Emma Peukkonen. Minä Mikko, Sanna Yliahtila. Minä Sule, Aada Törrönen. Minä Tukiva, Roosa Ilmanen. Kotsiyrkä, Minä Tete, Liisa Rahtola. Olen kyllä tietysti rakkaan kyllä ja vastaajalle Ido, Ivar, Timo, Ylmää Tom, sponsoreeran on Enkerhallen Ansoti Riitäjä. Ylmää Tom, sponsoreeran on Ylmää Ruus, Isabella Matson. Ylmää Jäs, sponsoreeran on Ilmanen Company, Sarah Byrne. Ylmää Jäs, sponsoreeran on Ylmää Lotte Group, Santa Lamia Musiikin, Maija Lintti. Thank you.
10th March and the 4th one is the 1st half of March and the 6th as well.
Siltan matkitetaan kolmannessa. Rekuraatumaisen on siis tässä parhaan. Thank you.
somras i vår utöva hemma och där vi kan sluta så bra att det är S och det är 85. Matchen slutar med 2, 3, 4, 2, 55 och vår. Vilka spelare finns det förstås sedan också i den dagen? Vi börjar med UNS, där vi har nummer 4, nummer 14, nummer 9, Sara Altano, nummer 10, Anna Kedra, nummer 22, Lena Värmeni och laget tränas av Kari Koivikko. Och Röntgen har följande spelare för vilka spelare, vi har nummer 1, Sara Smaravlund, Elisabeth, Marika Nikkonen, sex sponsorerna vårt studieservice vid Torea Lysbata. Nummer 7 sponsorerna Petterin, Fulie Monsen. Nummer 8 sponsorerna Elisa Ade, Raisan Tengio. Nummer 9 sponsorerna Bålands terapi, Elisa Swanson. Och Bålen Fäns, debatt om Valjur Rådsalare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Should the match be done for OMSC? Should the match be done for OMSC? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Köpen Tumaç'ın yıldan yorulması, Andrei Tumaç'ın yıldan çıkayarak ünlüler, Sübet, Ağra Törner, Orkun Kuban, çıkayarak ünlüler, Hüra, Elma, Hiuka. Thank you.
Toista on ollut matsen Ruotsissa. Yeah.
sitten ilmoitusmyyden on vuodessa viimeinen vuosilta Jumalan steenhoida. Ja nyt se pohtaa ilmoinen slotte ilman työllä, että rohkoinen komeron raivista on nuorempi juuri. Tuolta on viimuutta ilmistana 50-vuotinen Grönlott serie 5-2. Grönlott serie 5-2. Ilmistamme puoluotinen Liilalott serie B-51. Liilalott serie B-51. Ilmistamme 3-vuotinen Grönlott serie 5-95. Grönlott serie 5-95. Ilmestymme 4-vuotinen Oranslot CVC numero 47. Oranslot CVC numero 47. Ilmestymme 5-vuotinen Liilalot CVB numero 59. Liilalot CVB numero 59. Ilmestymme 6-vuotinen Luolot CVH numero 38. Luolot CVH numero 38. Ilmestymme 7-vuotinen Oranslot CVC numero 39. Oranslot CVC numero 39. Ilmestymme 8-vuotinen Luolot CVH numero 10. Luolot CVH numero 10. Ilmestymme 8-vuotinen Aalto-Enna-Pelkonen on Ikova ymmärry Tsyvon Jenna Väärniemi. Thank you.
Kyllä on näin ennen Monsyn hyvälijä Lisa Swanson. Loppuun asistajassa on hyvälijä Maja Lindqvist.
viimeisesti for UNS Volvin ja niitä uuvaa, että saattaa kuitenkin tuolla. Se on viikon